Hello, hello! Tervetuloa videosäkkiin! Tänään meillä on taas unboxausta ja voi joku, meillä on vain yksi paketti, mutta se on sitäkin suurempi. Se paketti on tässä. Eli tämän päivän ohjelmistossa on tämmöinen paketti ja mistähän lie tullutkaan. Mutta katsotaas nyt mitä ihastuttavaa materiaalia meillä on täällä sisällä. Oi, katsotaan. Perkele, hui. Mistä mä edes aloita purkamaan tätä paketointia. No niin. Että Tää olikin semmonen paketti, että tätä on odoteltu, mutta siis ihan oikeesti nyt mä vasta avaan tämän. Täällä voi olla jotain muutakin, helvetti sentäs. Mutta niinku, kyllä mä vähän luulen, että tämä on se, mitä olen tässä vähän odotellutkin jo. Ai, mitä? Noniin, täällä on meillä joku... Pahvi. Täällä on lisäpaketti sisällä. Voi juku, täällä on Arrow-videon logo täällä. Ai että. No, perkeleen sakset. Perhanan sakset. No niin. Ai että. Noniin. Kyllä se on kiva tää unboxailua, kun joulu on melkein joka päivä. Noni, oi vitsi, kamera, kamera, Complete Collection! Oi! Vihdoinkin se on saapunut meikäläiselle. Siis mä luovuin jo toivosta, että niinku helvetti sentään tää Complete Collection. Sitä mä en niinku saakaan sitten niinku, koska tää ehdottomasti halusin tähän ohjelmaan tuoda kyllä tämän Gamera Complete Collectionin, koska mähän esittelin ton Godzilla Complete, tai Heisei Era vai mikä tää, Criterionin Godzilla-boksi, sanotaan sitä Criterionin Godzilla-boksi. Mutta sitten tää Arrovi, eli brittiläinen Arrovi toi sitten Gamera. Tää on tää Gamera. Jos ette tiedä, mikä on Gamera, niin Gamera on niin kuin kilpaileva jättiläishirviö Japanista. Ja Gamerahan tehtiin niin kuin varmaan 15 elokuvaa sitten, ehkä enemmänkin. Ja tässä boksissa on sitten Gamera The Complete Collection, eli kaikki Gamera-elokuvat sitten, jos olen oikein ymmärtänyt. Ja sehän käsittää sitten, että tässä on YKK 12 kamera-elokuvaa. Ai jumalauta, kyllä on siis niinku upea boksi, siis niinku todella upea boksi, että niinku nyt käydään sitten vähän katso. Tää on vielä muoveissa, että ei vitsi, raskisko tätä edes avata kyllä. Mutta niinku, tää oli semmonen juttu, että siis mä tein tästä ennakkotilauksen, kun tää tuli, mutta ilmeisesti liian myöhään, nimittäin tää myytiin hyvin nopeasti loppuun, ja ei ikään ihmekään, siis tää on kyllä niinku massiivinen boksi. Ja sitten olin sillä lailla huolissaan, että ei vitsi, että saan, että nyt mä missasin sen, voi vitsi, se on kadonnut ikiajoiksi. Mutta sitten eräs Videospace-katselija vihjas mulle tuolla Discordin puolella, että hei Ville, siellä olisi Gamera eBayssä ja kohtalaisen ihan edukkaaseen 200 punnan hintaan. Joo. No okei, tässä on 12 elokuvaa, joten se on vähän päälle, se on joku vähän alle 15 puntaa per elokuva, mutta siis alkuperäinen hinta tällä muistaakseni oliko se 150 puntaa tai jotain, että tämä alunperinkään ei ollut mikään älyttömän halpa. Mutta ei se, kyllä se aika helvetisti on. Myönnän The Blu-ray-boksista, mutta niin kuin kuitenkin, että siis niin kuin onhan tässä nyt matskua kyllä. Nyt perataan sitten tämä. Avataan tämä muovi. Nyt todistatte, että kyllä tässä joskus oli sellofaanipakkaus ympärillä. Ai, kamera! Pyppädyppy kamera! No niin,
ihan ekana meillä on tää justiin tää kansipahvi, mikä suojaa tätä hienoa koteloa. Tässä pistetään kansipaperi tästä syliä, emme halua tuhota niitä. Siinä on koko boksi kokonaisuudessaan. Sitten meillä on täällä tää tämmönen albumityylinen kirjanen. Ai että kun on hieno. Tää on oikeesti paljon hienompi kuin se Criterion Godzilla-boksi, mikä sekin oli aika piru hieno. Mutta tää on vielä kyllä niin kuin massiivisempi. Meillä on ekat leffat tässä. Ekalla aukeamalla. Tässä on ilmeisesti ensimmäinen Gamera-elokuva ja sitten sen kolme jatko-osaa. Nämä menee taas, nämä on jaoteltu aikakausien mukaan. Tässä on eka kamera. Mä en tiedä, onko mä ikinä edes nähnyt ekaa kameraa. Silloin joskus Canal Plusalta tuli kaikki kamerat, elokuvat. Oon mä varmaan nähnyt, mutta anyway. Niin nämä on sillain niin kuin japanilaisten keisareiden mukaan jaoteltu, niin kuin oli toi Godzilla-boksikin. Sieltä löytyy lisää. Oi vittu. Täällä meinaan kyrpä alkaa seisomaan kyllä, kun tämmösiä monsteribokseja hivelee. Vaikko mitä? Oi että kun on. Nyt on tuntikausia kyllä monsterimatskua. Näitä muuten uusia Gamera-leffoja mä en ookaan nähnyt. Mikäs tää tämmönen bukle? Tässä on tämmösiä keräilykortteja. Katsotaas nää vielä. Oi että. Ja Gamera tosiaan on japanilainen, mä en muista se firman nimeä, mikä näitä tuotti, mutta ei toho. Mutta se on niinku Godzillan kilpailija, tämä Gamera sitten. Tää on lentävä jättiläismutantti kilpikonna, jos oikein muistan tämä Gamera sitten, mikä syöksee suusta tuulta ja perseestä laaseria ja mitä kaikkea. Ja siis nämä elokuvat on, jos ehkä mahdollista, jopa sekopäisempiä kuin Godzilla-leffat. Että niin kun, jos tykkää tämän tyylistä japanilaisen toiminta, monsteritoiminta elokuvista, niin aivan varmasti kyllä Gamera on sinun kuppisi teitä. Mennään vielä eteenpäin sitten. Joo, tässä niin on tyhjä aukeama. Mutta niin kun, wow. Wow, mikä boksi. Ja sitten täällä on vielä hei tämmönen mahtava sarjakuva-albumi. Gamera The Comics Collection. Mä en siis ole mikään sarjakuvamies, mutta niinku, hei, come on dude, että ei kyllä niinku, ei ole tyylistä puutetta kyllä tässä. The Last Hope, Gamera 1, The Shadow of Evil, Giaos, Reckoning, Up from the Deep, The Last Hope. Introduction. Ja täällä meillä on sitten jotain tämmösiä. Nää on englanniksi onneksi käännetty. Mä en tiedä yhtään näiden statusta. Mä en todellakaan tiedä sarjakuvista yhtään mitään, että onks näitä aikaisemmin julkaistu Englannissa, mutta tässä nyt on nämä kamerat sitten. Ja tää on hirveän pitkä albumi, että tässä riittää kyllä WC-lukemistoa. Moneen istuntoon kyllä ihan varmasti. Guardian of the Universe. Joo. Gamera The Last Hope. Hienoa artworkia tää on kautta linja. Ei siinä mitään. Eli tämmöset kaksi itemiä täällä on oli täällä tämän hienon boksin. Ai, kato, täällä on vielä joku. Mitä vittu? Täällä on joku kolmaskin vihkona. Eli ja vihkonen, siis mitä? Tää on niinku iso tämmönen coffee table kirja. Täällä on History of Gamera 2020 by Patrick Magias. Gamera the Giant Monster, Gamera versus Barugon, Giaos, Viras, Guiron, Jigger, Jigra. Joten kuten huomaatte, nää Gameran vastustajan monstereiden nimet on aika lennokkaita kyllä. Ja joo, tää on tää juttu, mikä kiinnostaa mua ehkä enemmän kuin sarjakuvat. Eli siis alkuperäistä Gamera julistetaidetta making offia sitten tästä niin kun, elokuvien tekemisestä. Et oikeesti siis Gameran historia ei oo mulla mikään ihan älyttömän tuttu, mutta niin kun, näitähän on mukava lueskella. Ja tää saakeli pitäis tää Supermonster kyllä saada fiksi kasettina, että jos jollain on suomalainen vanha VHS tästä, niin meikäläiselle saa sitä tyrkyttää kyllä ihan varmasti. Ja hei, ihan varmasti Gamera-asiaa tulee tällä kanavalla niin kuin pitkin tätä kevättä sitten, että
että niin kun, kunhan mä pääsen näitä kattelemaan kavereitten kanssa, niin, tota noin, niin sitten ihan varmasti tulee uusia Gamera-videoita. Ai vitsit. Siis tää, mun täytyy sanoa, että niin kun mähän, jos te olette katsonut mun Videotalk-kanavaa, niin mähän puhuin siitä, että tää oli mun honorable mentions, tää Gamera-boksi, viime vuoden parhaat noita Blu-ray-julkaisuja. Mutta jos mulla olisi tää ollut silloin, niin tää olisi varmaan ollut kyllä, siis jos ei, jos ei top 1, niin ainakin top 3 sisässä kyllä. Siis tää on niinku huikeeta työtä. Siis tässä on tää leffojen tekemisestä kertova bukletti. Ja sitten meillä on itse leffat tässä mahtavassa albumissa. Ja sitten meillä on se sarjakuva vielä. Ja tästähän tosiaan tulee tota, mun mielestä nytten tammikuussa julkaistaan uudelleen erikseen steelbookeissa ja normaalibookeissa julkaistaan uudelleen nämä Gamerat tota Blu-rayina. Ne on ne samat julkaisut, mutta siis ei ole enää tätä hienoa boksia, koska tää on mun mielestä se boksin suola kyllä tämä. Tai siis niin kun, leffojen suola on tämä boksi, niin kun, yksi hienoimmista Blu-ray-boksista kyllä niin kun, todellakin, mitä olen nähnyt varmaan urallani kyllä. Mahtava hankinta ja olen todella tyytyväinen. Kiitos Blue Man Master, Die Man Master, joka vihjasi tästä eBaystä. Ja just kerkes tuleen ennen tätä Brexit-jupakkaa, tai siis niin kun, ehti saapua Suomeen, että tämä ei onneksi jäänyt mihinkään tullin haaviin sitten tämä paketti, mitä mä vähän pelkäsin. Joo, ei ollut ilmanen, mutta niin kuin kuitenkin, niin siis tää on ehdottomasti keräilijän itemia, hauskoja filmejä, ehkä vähän lapsellisia filmejä, mutta näistä filmeistä me puhutaan tällä kanavalla sitten vielä lisää, että muistahan tilata kanava ja painaa tykkäystä, jos tykkäät Gamerasta tai tämmöisistä unboxausvideoista. Ja hei, anna mulle palautetta, mitä te tykkäätte tästä uudesta unboxausformaatista, että ei kaikki kerralla, vaan tämmöisessä videosäkkinauhoituksessa niin kuin tiputtelee viikossa pari, yksi tai kaksi, tai koska mä nyt saan filmejä, että en mä niinku lupaa, että niitä tulee joka viikko välttämättä, mutta aina kun saapuu postista jotain, niin heti unboxataan sitten jo. Pistä mulle palautetta ja tilaa kanava ja ryhdy kanavan jäseneksi, jos haluat. Paina liity nappia ja tutustu, mitä siinä on. Ja ennen kaikkea tule sitten katsomaan live-lähetyksiä. Lauantaina taas on, nyt on leikattu. Ei kun hei, hetken, eipä selitetä niitä, koska mä en tiedä yhtään, koska mä julkaisen tämän, mutta niin kuin, anyways, yleensä lauantaisin on aina iltaisin live-lähetys sitten, ellei toisin mainita, mutta joo. Jes, vietä hyvää loppupäivää ja tähän kuvaan ja tähän kameratunnelmaan minä toivotan sinulle morjens. Että kamera, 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 kamera.